tapahtuisi käymäkalli on suoraan. Okei, okay. Se paikka oli, ei siitä muuten alkanut, siinä oli jotain sähkölinja silleen vähän matkaa, että radasta just niin kuin tämä. Se on pakko olla siinä, niin vähän matkaa muusta illalla siinä seilusta. Oikea tapa, miten tuosta pääsee eroon, niin on bensiiniä ja
kuinka tulee, niin se oli polttanut vähän sen jälkeen. Ehkä se oli käynyt se itse polttamassa henkilökohtaisesti. No siitä ei koskaan tiedä. Se on kyllä kans semmonen mies, tai siis sillä ainakin kommenttien perusteella. Joo, sillä on aika räväkkää kommentoita. Ja kyllähän Lammi on jotain vissiin sit maininnut joskus. Joo. On Lammi, joka on aika räväkkää kommentointia, mutta se ei tästä taas somessa lähetessä. Ai niin, tuollahan me oltiin kans semmosen aamujen, missä on se kalvio. Joo. Joskus aikaa sitten, kun mä olin vielä lukiossa. Joo, palvelu otsit. Joo, palvelu otsit, joo. Pian pääsemme vahtitukien alueelle. Täältä nyt alkaa tulla kuin sieniä sateella. Tai täällä ne on siitä niinku hyviä, että ne on aika lailla huomattavissa, että ne ei ole musikoituneet, eikä niissä ole niinku, niitä näkee radaltakin käsin. Rantarallahan on vaikka kuinka paljon niitä esimerkiksi myös. Mutta joko ne on vanha rantalinja, tai sitten ne on musikoitu liepenit ja nää junasta tai jotain vastaavaa. Niin nyt tullaan Lietoon. Jep. Se 2000 tai silloin vuosituhannen vaihteessa niin tuo liikennepaikka on purettu vissiin. Joo. Ja sähkö otettiin käyttöön, niin ei ollut sitä enää silloin. Joo. Eikä siellä ole sitä niinku, mitään tavaraliikennettä esimerkiksi ollut niinku sitä jää ennen paikkaa mitkään aikaan. 90-luvulta toimii vielä liikennepaikkana. Joo, kyllä. Tuossa oli se Pahkamäen PPL, joka pistettiin kiinni, kun ne rakensivat. Joo, ja siinä on vieläkin tuo kyltti. Tasarista olisi poistettu käytöstä. Toihan oli autotie vielä joskus 90-luvun, mutta se alennettiin kevyen liikenteen käyttöön. Joo. Tuossa samassa. No niin, sieltä alkaa tulla sitten tähän rautatien rakennuksiin vasemmalta. Asuinrakennus, iso sellainen, 1900-luku. Sivuraiteen paikka näkyy tossa. Me päästiin tuolla aseman sisälläkin käymään joskus. Sieltä lisää rautatierakennuksia, vahtitupaa, kaksoisvahtitupaa, asemarakennusta, makasiiniin. Kyllä täällä on asuttu, kun se on noin hyvässä, tai ulkoisesti ainakin hyvässä. Joo, jossain kohti siellä on ainakin ollut jotain niinku... Tai jotain kulttuuritoimintaa tai jotain. Jussi kerran noin maalattu ja kaikki. Joo. Se on kiva, että pitää kunnossa.
Joo, Erhakko, siinäkin on joku. Siinäkin on vahtitupa ja siinäkin on PPL. Kyllä joo. Tää on hieno seutu, kun on jäänyt näin paljon vahtitupia. Aikoinahan niitä on ollut tosiaan parikin sataläjiä. Niin kuin melkein joka ratausolla. Yeah.
ihan nappiajoitus. Yks, kaks, yhdeksän, neljä, nolla, Karviaisista tervehdys. Mikäs meitä täällä pidätte? No niin, hyvä, kiitos. Onko noin tavallaan unohtaa, että täällä on joentia? No ne on silleen vähän vaatissiin taita. Onkohan se pääsyvaatitus?
toinen niistä asoristeksissa oli käynyt, muistan, niin kuin tuon Hakapään puolen vikuriin, kun mä kostoin, kun tulee, no nyt tää on paljon musikoittuneempi, mutta kostoin, näkyi silloin valtava autoleppa ja nyt niin kuin tämän joen tuolla toisella puolella ja tuossa oli se toinen BPL, niin se vaan oli jäänyt mieleen hirveä autoleppa siinä, kun se meni jotain 40 kilometriä. Ja kauhean, niin se on tässä. Joo, kauhean lässymos. Joo. Venaamassa. Tää Aurao tuli ihan supermusikoitu on nykyään. Täällä ei ole yhtä ainutta kuvauspaikkaa edes. Joo, mä muistan sen tien ja ne autot näki sieltä toisen puolen jokeen todella pitkä. Se on niin pitkä ja kauhea vettä. Joo, siinä se on.
se on yleensä säilynyt. Se on nyt tielle päin se kyltti. Jep. Miksi minä olen kuvassa?
Näitsä? Näitsä sen Miron kuva? Mikä? No se sateenkaari kuva. Thank you.
tää oli muutama vuosi sitten, kun tää kävi.
kaikki on yli 10 ja pentoa sinne. Ei, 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 ei oo. Kyllä se on melkoista menoa. No mut jättä mut hyvä, että sille kävi, että saitte hoidettu valtuun. Se on ollut aika paljon mut sun asiakkaan. Ei oo. Tosakin me ollaan Visankaan oltu joskus. Joo. Tuo monta vuotta jo aikaa, mä muistan ajaneeni täällä. Joo, ollaan oltu joskus joo. 2015. Niin. Kyllä, joo. Se oli silloin, kun kuvattiin Mika Junnin video. Joo, varmaan oli silloin joo. Mutta ne siitäkin on yli 5 vuotta aikaa, kun aika menee. Niin, mietin, että 5,5 vuotta aikaa. Kun ne loppuu. Ei kun on niin, joo, 5 vuotta. Tilalla on ollut 2000-luvun alkuun asti vartioimaton tasoristeys. Tuosta lähtee se. No eipä tonne paljon ajeta. Ei. Se meni. No ei enää joo. Onko se vielä muuten rataverkko on kiinni? Mä en ehtinyt katsoa. Ei ole. Ei ollut kiskoja. Okei. Okay. Ei ollut kiskoja. Olin, että en ole ennen ohittanut Loimaata kuin sä. Joo, kerto sun ensimmäinen meille kaikille mutta kertoo. Joo, ei kun ei, koska mä olin kerran HMT:n siirrossa. Ai jaa, okei. Mut joo, mulle joo. Nyt ei lukenut tuossa näyttökaulua, että varokka on hittavaa. Ei ollutkaan, joo. Tässäkin on tuossa olikun vieressä ollut PTL, vai 90.
Niin, no mitä sä aiot kehittää? En mitään, mä söisin kotona. Mitä? Mä tiesin jo lähtiessä. Meillä ei oo ruokatarkkoja. Niin, nämä toiset voivat tehdä ottaa. Ainahan me voidaan pistää pizzatilauksen vettoon. Pizzat? Joo, pizzat tänne taas. Ei, vaan humppilaa. Ei, humppilaa. Tosi se menee aika niheksi. Myöhästymisen syy, pizzatilaukset polutut. No parikymmentä minsaa siinä olisi. Siis niin on tehty ennenkin, että on tilattu määräasemalle pizzat. Sit se on tullut sitten saakeli asemalaituriin se pizzakoski niitten saa. Ja esimerkiksi HMV:n keikalla tehtiin heinolasuisesti, niin ne tilattiin koko henkilökunnalle. Mäkin kerran soitin sinne. Joo, et 38 jotain pizzaa ja kunnon lista, että mitä pizzaa kenellekin. Sitten vedettiin niitä siihen Heinolan asemalaitoja. Tai mentiin sinne junaa sisään syömään. Tossa oli tommonen valovalvos. Tavalainen tuoli sieltä, kun on ollut itseä Viisaamessa, niin sieltä Savossa. Joo, ja mitä mekin kuvattiin. Joo, Suomen ainoa, tai Etelä-Suomen ainoa. Joo. Tuollainen tuoli, joo. Ja nyt siellä Siilijärvellä on tai Alapistelon pari lisää. Joo.
DJ-pöydät. Ja rakennetaan sinne tämmönen valokuvausaitio yhä kertaa. Siellä on semmonen vähän niinku työmiesten tila siellä ylhää, mistä näkee radalle. Niin sinne tulee semmonen valokuvausaitio, että siellä on rataansa videot sit pyörimässä. Ja alakerrassa bileetetään, kun se on semmonen pimeä tila, että siinä ei ikkunoilla oikeastaan oo. Joo. Niin sinne vaan bileettyy sitten. Vähän baaritiskiin ja muuta. Sitten tulee ihan leviätään. Tietenkin matkaamme on kaikki hienot kuvauspysähdykset Vaalankurkun sillalla ja Hyrynsalmen asemalla ja sitten Ämmänsaaren rataa. Ja sitten Ämmänsaaren syömään ja sitten palumatkalla kakkukahvit Hyrynsalmen asemalla. Sitten illaksi Ouluun, missä on varattuna sviitti tietysti ja joku kunnon ravintola. Meihin sitten syömään. Et siinä on aika hieno plääni. Ei joku vuosi enää. Jep, silloin kun sitä suunniteltiin, niin tuntui, että se on ikuisuus. Niin, on 2 vuotta sitä lempi suunniteltu, nyt on vuosi. Niin. Se on hyvä, että on mulle suunniteltu. Jep. Sen verran etuajasaikataulu, että
hetki on kun mennään. Kyllä se tulee nyt jo, kyllä se pitäisi huomioon katsomaan ennen kuin meidän aikataulusta on hyvä. Mitä? Ei mitään. Miten nähnyt tota Riipan asemaa vielä uudella paikalla? Ei ne varmaan. No nyt tähän sekin. Tai näet. Mä oon tehnyt vankeuksen. Se on aivan upea platform, se on tyyppinen. Ja toi Marko Laine museorautteen yhdistys on tullut kunnostanut sen aivan upeaseen kuntoon. Joo. Et hieno entisöitytyö, kun noita platform school rakennuksia on tosi vähän Suomessa jäljellä. Niitä on ihan... Onko niitä 5 vai 6 jäljellä sitä luokkaa? Joo. Luovutetun Karjalan puolella... 2.